merkiksi viime vuoden kolmonen, Marjo Venäläinen, Lahden Ahkera. Mutta hänen haastajikseen ovat kyllä ilmoittautumassa ainakin Maria Söderström, Helsingin IFK numero 7, mainio ratajuoksija myöskin hän, ja miksei sitten myöskin ikuinen läsnäolija SM-kisoissa Päivi Tikkanen, Viipurin urheilijat numero 4, joka juoksi mestariksi jo vuonna 1986, ja mitalisijoja on lähes joka vuodelta sen jälkeen, ja mestaruuksiakin on tullut tasaiseen tahtiin, tosin se katkesi sitten, kun Anne-Mari Sandell aloitti oman valtakautensa, mutta tänään siihen saattaa tulla jatkoa. Maija Kukkohovi, Oulun Pyrintö, on myöskin varten otettava ehdokas vaikkapa kisan ykköseksi, mutta sitten pitää jo hakea seuraavaa ehdokasta 3 vuotta alle 23-vuotiaiden sarjaa hallinneista Johanna Riskusta, numero 17. Kankaanpääseudun Leisko on hänen seuransa, ja hänet tunnetaan tietysti ennen kaikkea erinomaisen hyvänä estejuoksijana, ja jo tällä hetkellä hän on kisassa siinä kakkospaikalla. Kärjessä juoksee numero 30, Minna Pihala, Merikarvian Into, joka myöskin on luettava kärkipään sijoituksia ajateltaessa ehdokkaiden listalle. Ja hänen vauhdittamana tämä ensimmäinen kierros mennään, ja mennään sen verran hyvää vauhtia, että siinä on jo hieman tyhjää tilaa hänestä 10 metriä seuraavaan, joka on Johanna Risku, ja kolmantena tulee sitten Marjo Venäläinen, Lahden Ahkera. Marjollahan on hyviä sijoituksia viime vuosilta. 2 vuotta sitten oli 2. 97 oli pronssilla naisten maastojuoksu matkalla. Tikkasella tosiaan mestaruuksia vuodelta 86, 90, 93 ja 98. Ja 99 oli 2. ja vielä viime vuonna tosiaan 4. Ja muita mitalisijoituksia löytyy niin paljon, että niitä on turha tähän lähetykseen lukea. Minna Pihalalla ei näitä mitalisijoituksia vielä ole. Mutta tänään saattaa olla sellainen päivä, ainakin alkuvauhti näyttää siltä, että hän on suurin toiveen lähtenyt tähän kisaan. Risku 2, Venäläinen 3, Tikkanen 4, ja hänen takanaan tulee numero 9, Jaana Ahonen, Oulun NMK:n urheilijat. Ja muutenkin tämä ryhmä on vielä edelleen melko hyvin koossa, mutta kyllä tämä Pihalan alkuvauhti enteilee sitä, että aika pian tämä ryhmä ilmeisesti jakautuu moneen osaan. Ja ellei jakaudu ensimmäisen kierroksen aikana, niin sitten viimeistään 3. kierroksella, koska kyllä tämä vauhti on sen verran rajua monelle kilpailijalle, että niin kuin kuvakin kertoo, jono on venynyt jo 200 metrin mittaiseksi, jos se mitataan johtavasta kilpailijasta häntäpään juoksijoihin. Risku tällä hetkellä 2. ja näyttää siltä, että hän vaan tarkkailee, että johdossa oleva Minna Pihala ei karkaa liian kauas, koska hyvällekin juoksijalle liian suuri takamatka voi olla aika rankka urakka, mutta tässä puhutaan edelleen samasta erosta, joka syntyy jo siinä ensimmäisen 200 metrin matkalla, eli 20 metriä ensimmäistä juoksijasta seuraavaan, ja siinä on jo muotoutumassa kolmikko ja seuraavaa ryhmää, eli tällä hetkellä koko kisassa 5. taivaltaa Helsingin IFK on Maria Söderström numero 7. Eli Pihala pienellä karkumatkalla, hänen takanaan Johanna Risku, Marjo Venäläinen ja Päivi Tikkanen. Ja sen jälkeen 10 metriä ja pääryhmä, jonka kärjessä juoksee Maria Söderström. Eli aika odotetulla tavalla tämä juoksu on lähtenyt liikkeelle. Ainoa poikkeus ehkä ennakkoon kaavailusta käsikirjoituksesta on se, että Pihala sittenkin kyllä tässä lisää etumatkaansa, mutta edelleenkin ollaan vasta alkutaipaleella, eli ensimmäinen kilometri on juostu ja 5 on jäljellä, joten siitä huolimatta, että Pihala tosiaan tässä on jo 30 metriä edellä seuraavaa juoksijaa, niin on ehkä ennenaikaista puhua mistään ratkaisusta, mutta yllättävän pirteästi hän lähti tähän naisten kilpailuun tavoittelemaan Suomen mestaruutta. Risku tulee levollisemman näköisenä 2. ja hänen takanaan Marjo Venäläinen, ja sitten on myöskin Maria Söderström päässyt tähän samaan juoksurytmiin, jossa on myöskin Päivi Tikkanen, ja Tikkasen takana numero 5 Maija Kukkohovi. Ja sen jälkeen tulee sitten taas näitä hieman vaihtelevia sijoituksia ja vaihtelevalla vauhdilla ja tyylillä mennään tässä, ja sijoitukset muuttuvat aika nopeasti, koska tämä ensimmäinen kierros taitaa olla monelle kilpailijalle sittenkin yllättävän rankka, koska tässä on siniteltävä melko hyvässä tuntumassa
kärkeen ja se voi tuoda pieniä ongelmia sitten jatkossa. Tuskinpa tälle ryhmälle, tässä juostaan sen verran suurella kokemuksella ja tiedolla, miten voimia pitää jakaa kisassa. Johanna Risku, Maria Söderström, Marjo Venäläinen, Päivi Tikkanen ja Maija Kukkohovi. Sitten pieni välimatka seuraavaan ja seuraava juoksija on Jaana Ahonen. Ensimmäinen kierros täyttyy aikana, niin saamme myöskin nämä aikaerot seuraavina, ainakin noin sekunnin tarkkuudelle laskettuna. Ja silloin tiedämme, mikä tämä kilpailun juoni oikein on, mitä vauhtia Minna Pihalla pitää. Ja ennen kaikkea jännitysmomentti sen jälkeen on se, että pysyykö tämä tilanne tällaisena. Voisin kuvitella, että jälkijoukossa tässä viiden juoksijan ryhmässä on kuitenkin sen verran kokemusta ja viisautta, että sieltä lähdetään vähitellen, ellei muuten niin joukon voimalla eli vuorovedolla tavoittelemaan karkulaista, joka edelleenkin näyttää hieman lisänneen etumatkaansa muihin. Ja kärjessä juokseva kilpailija on siis Minna Pihala, Merikarvia Ninna. Ja jos tässä nyt arvioi, niin saattaa olla, että arvioi hieman väärin, mutta 50 metriä vähintään on eroa seuraaviin. Nyt on Maria Söderström vetovuorossa, Risku seuraa perässä, Venäläinen, Kukkohovi ja Tikkanen. Ja kyllä tässä aika hyvää vauhtia on pidetty ensimmäisen kierroksen aikana, vaikka nyt otetaan vertailuksi miesten pitkä matka. Niin siinä ensimmäinen kierros juostiin 5:53 ja nyt naisten puolta lyhyemmällä matkalla ensimmäinen kierros taittuu 6:23 eli 30 sekuntia eroa, joten kyllä tässä on Pihalla pitänyt erittäin hyvää vauhtia. Ei siitä pääse mihinkään ja seuraava ryhmä on sitten jo 9 sekunnin päässä ja siinä on viiden juoksijan ryhmä edelleen täysin muuttumattomana. Söderström, Risku, Venäläinen, Kukkohovi ja Tikka. Vielä toisenkin kierroksen Minna Pihalla pysyi kärjessä, mutta vauhti kyllä hieman hidastui toiseen kierrokseen. Häneltä kului aikaa 6:45 ja takaajien ryhmä oli kaventanut Pihalan etumatkaa 9-4 sekuntiin. Ja tällä hetkellä eletään sitten vähitellen ratkaisuvaiheita. Eli viimeinen kierros on menossa, mutta myöskin tässä taimassa ryhmässä on tapahtunut pientä karsintaa. Eli siitä on kaksi juoksijaa pudonnut pois. Maija Kukkohovi ja Päivi Tikkanen eivät kyenneet siihen vauhtiin, jota pitävät Johanna Risku, Maria Söderström ja Marjo Venäläinen. Eli tämä kolmikko ajaa nyt takaa johtavaa kilpailijaa Minna Pihalaa, kun naisten 60 kilometrin maastonjuoksun mestaruus on seuraavan parin minuutin aikana ratkeamassa. Ja niin tämä saalistus on tuomassa sen tuloksen, jota tässä hieman odoteltiin. Pihalan yltiöpäinen vauhdinpito saattaa kostautua ja voi olla, että vielä taaempaakin tuleva Päivi Tikkanen esimerkiksi ehtii sittenkin tähän ryhmään vielä mukaan. Nyt kun kolmikko on juossut Pihalan kiinni, eli kolmikko Venäläinen, Söderström, Risku, jännätään sitten seuraavaksi sitä, että ehtiikö sittenkin Päivi Tikkanen vielä tähän mitalikamppailuun mukaan. Risku näyttää tällä hetkellä olevan pienissä ongelmissa. Tällä hetkellä neljäntenä Söderström ja Venäläinen ilman muuta pirteimmän näköisiä tässä ryhmässä. Ja Pihalan juoksutyylihän on alusta alkaen sellainen, että se näyttää kovin tuskaiselta, mutta kyllähän sinittelee siinä mukana, niin kuin myöskin Johanna Risku. Ja Päivi Tikkasella on sittenkin aika hankala tehtävä. Hän on noin 50 metriä jäljessä ja ei sittenkään taida ehtiä tänä vuonna mukaan mitalikamppailuihin, mutta hänen tuntien voi olla, että seuraavana vuonna onnistuu sitten sitäkin paremmin. Venäläinen, Söderström, Pihala ja Risku. Riskunkin heikko hetki näyttää olevan ohi ja tällä hetkellä hän hyvävoimaisena juoksee samaa tahtia kärkiporukan kanssa, mutta pientä eroa siinä kuitenkin on. Eli kaksi kilpailijaa on ikään kuin lähtemässä karkumatkalle. Marjo Venäläinen, Maria Söderström. Siinä on 3-4 metriä eroa ja sitten tulee seuraava pari Minna Pihala, Johanna Risku. Mutta asetelma on ihan selvä. Ei tähän vauhtiin enää Päivi Tikkanen ehdin mukaan. Kyllä se on ilman muuta selvä homma, että sen verran hyvää vauhtia kärjessä pidetään. Söderströmillä on viime vuosilta paras sijoitus vuodelta 1999, jolloin hän oli kolmas, viime vuonna 7. ja 2 vuotta sitten 3. Venäläisellä on 3 mitalisijoitusta, 97 bronssilla, vuonna 2002 ja vuosi sitten hän oli 3.
Ja nyt näyttää siltä, että venäläinen haluaa tämän homman ratkaista ja hänellä onkin tietysti, ainakin kun mietimme ratajuoksua, paljon herkempi kiri kuin Maria Söderströmillä, joka on kympin juoksija, eikä pysty yhtä hyvään irtiottoon kuin venäläinen, jonka päämatkat ovat edelleen 800 ja 1500 metriä. Risku on estejuoksijana myöskin yllätysvalmis kirissä, jos vain pysyy tässä vauhdissa mukana, mutta nyt näyttää hieman vaikealta ja Pihala on tyytymässä neljänteen tilaan ja parikymmentä metriä hänen takanaan kilpailun viidentenä juokseva Päivi Tikkanen. Eli juuri tällä hetkellä näyttää homma aika selvältä, mutta katsotaan löytyykö joltakin sellainen vaihde vielä tähän loppuratkaisuun, joka toisi muutosta. Mutta nyt näyttäisi siltä, että Lahden ahkera edustava Marjo Venäläinen tämän homman hoitaa, koska tämä urakka on minuutin sisällä päätöksessään. Ensimmäinen kierros tosiaan 6.23, toinen kierros 6.45 ja nyt kirivaiheessa on vauhti sen verran parantunut ennen kaikkea venäläisen kohdalla, että tämä homma alkaa olla sinettiä vaille valmis, ellei sitten ihan loppumatkalla tule jotain dramaattista tapahtumaa, mutta tuskinpa tulee, koska esteitä radalla ei ole, vaikka maastojuoksusta puhutaan. Tämä on aika tasaista taivalta alusta loppuun, muistuttaa ehkä enemmän ratajuoksua kuin maastojuoksua ja viimeinen pätkähän juostaakin ihan kilparadalla ja se on tuttu alusta Marjo Venäläisellä, niin kuin myöskin Maria Söderströmille, Johanna Riskulle ja tietysti kaikille muillekin, koska maastojuoksuspesialisteja sittenkin on aika vähässä. Kyllä kaikki juoksevat myöskin kesällä kunnon ratakilpailuja. Söderström tällä hetkellä kakkosena, mutta jo 30 metriä ainakin Marjo Venäläisen takana. Ja Söderströmin lähin uhkaaja ainakin viimeksi oli Johanna Risku. Ja tuskinpa se tilanne on muuttunut miksikään, mutta miten lähellä Risku on sitten eri juttu. Kyllä Söderströmkin taitaa pitää kakkostilansa ja Risku saa tyytyä kolmanteen palkintoon kisan päätteeksi, koska hänen takanaan on sitten taas aika paljon tyhjää tilaa ennen kuin sieltä tulevat Minna Pihala ja Päivi Tikkanen vähitellen, mutta ennen sitä ehtii jo mestari maalisuoralle, eli Marjo Venäläinen, Lahden ahkera. Lahden juhlat täällä siis jatkuvat. Jari Matinlauri voitti miesten pitkän matkan ja nyt saman seuran Marjo Venäläinen kuittaa naisten mestaruuden aika kypsän esityksen jälkeen. Minna Pihala sai johtaa pari kierrosta ja sitten kirikierroksella venäläinen korjaa potin. Hän on mestari, kakkoseksi tulee IFK:n Maria Söderström ja bronssille juoksee tässä kilpailussa Johanna Risku, joka edustaa Kankaanpään seudun Leiskua. Ja sen jälkeen Minna Pihala, Päivi Tikkanen aika rajussa kamppailussa neljännestä tilasta ja sen Pihala kuitenkin selvittää, joten neljänneksi hän tulee ja Tikkanen joutuu tänään tyytymään viidenteen tilaan. Siinä on mestari Marjo Venäläinen, Lahden ahkera. Naisten mestari tämän vuoden maastokisoissa Marjo Venäläinen, jolle mestaruus on ensimmäinen. Ja se tuli lopulta aika selvällä erolla. Kirikierroksen aikana Maria Söderström ja Johanna Risku putosivat kyydistä. Sen verran, että aikaeroa tuli 4 sekuntia ja pitkään johtanut Minna Pihala tämän päivän kilpailussa vasta neljäntenä. Alle 20-vuotiaiden poikien sarjassa mestarin nimi on Matti Räsänen. Seuraa on Pyhäselän urheilijat. Kakkoseksi juoksi tänään Henri Kopsala, Toholammin urheilijat. Ja bronssille Pepe Mäenpää. Seura on tuttu, Myrskylän Myrsky. Sitten miesten 4 kilometrin kilpailu. Se lienee tämän päivän päämatka. Siksi, että siinä on mukana Samuli Vasala, viime vuoden mestari ja mestari myöskin jo vuonna 1996 ja 1997. Kovia haastajia löytyy. Marko Kotila numero 2, eli viime vuoden kakkonen, mutta Kotilallahan on 3 mestaruutta aikaisemmilta vuosilta. Siinä kuitenkin Samuli Vasala, joka toivottavasti tämän juoksun myötä pääsee hienon alkuun tulevalle ratakaudelle. Tänä vuonna on EM-kisavuosi ja me tietysti muistamme vieläkin hänen hienot juoksunsa Budapestin EM-kisoissa 4 vuotta sitten. Kaiken kaikkiaan tähän miesten lyhyempään matkaan lähtee 84 kilpailijaa, mikäli kaikki ilmoittautuneet ovat mukana kisassa.
kolme kilpailijaa ainakin olivat juoksemassa jo pitkällä matkalla. Eli numero 19 Simo Vannas, joka pitkällä matkalla sijoittui pronssille. Kannattaa muistaa tämän kilpailun aikana Jari Matinlauri, pitkän matkan ykkönen. Hänellä on numero 45. Ja Jussi Utriainen, kahden edellisvuoden pitkän matkan mestari, tänään 11 sillä matkalla on myöskin kilpailussa mukana. Ja hänen kilpailunumeronsa tänään on 46 tällä lyhyemmällä matkalla. Joten aika rankka urakka. Tässä ei palautumisaikaa ole kovin paljon miehillä ollut, mutta toivotaan ja uskotaan, että kahden matkan urakka sujuu ilman suuria ongelmia. Ja jos vielä menestystä tulee, niin sitä kovempi suoritus siinä tapauksessa on. Mutta seuraavaan 12 minuutin taival selvittää, miten siinä hommassa tulee käymään. Sen verran liukkaasti tämä varmasti juostaan, eli kaksi täyttä kierrosta ja nyt on syytä pitää sitten vauhtia ja rajua vauhtia alusta loppuun asti. Mutta ei tässä mihinkään turhaan paniikkirynnäkköön kannata lähteä. Sen verran iso kilpailija, joka tässäkin on, että alussa kannattaa tarkkailla ja sitten sopivasti hakea sitä omaa juoksurytmiä niin, ettei kukaan pääse takapäin yllättämään eikä kukaan pääse yllättävän nopeasti karkumatkalle. Juha Kukkamo oli hetken siinä johtopaikalla, mutta nyt ykköseksi kiilaa Juha Palm, Turun Urheiluliitto, numero 82. Ja taaempana tulevat sitten sopivassa järjestyksessä ja nyt jo jono muodostelmassa muut juoksijat, joten tässä on ilmeisesti selvitty kuitenkin ilman sen suurempia kommelluksia eikä mitään törmäilyjä ole tapahtunut ja se on aina hyvä asia se. Yllättävän rajoa vauhtia Juha Palm lähtee juoksemaan. Hankki hetkessä itselleen 5-6 metrin etumatkan ja muut sitten vähitellen varmasti tavoittavat karkulaisen. Numero 2 näkyy siinä, eli Marko Kotila, Koholammin urheilijat, joka tällä matkalla juoksi mestariksi vuonna 1998, 1999 ja myöskin vuonna 2000. Eli siinä on Samuli Vasalalle sopiva haastaja. Samulikin vilahti siellä ryhmän kärkipäässä ja sitten tässä tullaan jo hieman kauempana kärjestä. Kovin pitkään ei Juha Palmin rynnistys kärjessä ole kestänyt ja näin sitten saadaan hieman tutumpi järjestys. Samuli Vasala numero 1, Marko Kotila numero 2 ja numero 18 on Mikael Talasjoki, Helsingin kisaveikot. Hänkin kyllä ennakko on ihan maininnan arvoinen kilpailija. Voi olla, että tämä maininnan arvoinen myöskin loppuisi, koska Talasjoki on sen verran hyvä juoksija, että saattaa sinitellä tässä porukassa vielä kilpailun loppuvaiheissakin. Olli Rantamäki numero 83 on myöskin korkealla, eli nämä Turun Urheiluliiton juoksijat Juha Palm ja Olli Rantamäki ovat sopivasti sekoittamassa tässä ainakin kilpailun alkuvaiheessa kärkijuoksijoiden suunnitelmia. Mutta nyt sitten Vasala lähtee viemään porukkaa. Talasjoki seuraa perässä ja kolmantena tällä hetkellä Marko Kotila. Talasjoen seura siis Helsingin kisaveikot, Samuli Vasalan seura Turun Urheiluliitto ja Marko Kotila edustaa Toholammin urheilijoita. Pientä muutosta tapahtuu jatkuvasti. Nyt kolmanneksi kiilaa itsensä Simo Vannas, KKV, joka lähes koko kisan johti pidempää matkaa, päätyen sitten lopuksi maalissa kolmanneksi. Eli HKV:llä kaksi juoksijaa tässä kärkiporukassa, sekä Mikael Talasjoki että Simo Vannas edustavat Helsingin seuraa KKV:tä, eli Helsingin kisaveikkoja. Mutta Vasala tätä joukkoa vie aika hyvällä askeleella. Ja ensimmäinen kilometri on aikoja sitten jo täyttynyt ja kun koko ensimmäinen kierros on juostu, niin saamme hieman viitteitä siitä, minkälaista vauhtia tässä pidetään. Vasala Kotila hieman siellä reunalla, numero 8, Kim Bergdahl, Gamla Karleby Idrottsförening. Hän myöskin erinomainen estejuoksija, niin kuin Tuomo Lehtinen, niin numero 3. Ja listalla estejuoksijoita hän löytyy porukasta, eli Mikael Talasjoki on myöskin viime vuosina ollut kärkipään estejuoksijoita maassa. Samuli pitää sen verran hyvää vauhtia kärjessä, että vain Talasjoki seuraa tällä hetkellä. Sitten on jo 10 metriä tyhjää tilainen, kun tulee Marko Kotila. Ja Kotilan takana Tuomo Lehtinen ja Lehtisen takana Kim Bergdahl. Joten hyvin nämä estejuoksijat ovat vallanneet näitä